Moro! Tänään taas syödään tuttuu tyyliin Heseä ja lähdetään katsoa minkälaiset kuponkituotteet mä oon tällä kertaa ottanut. Joo, eli ranskalaiset. Ja tuplajuusto, mutta ei yksi tuplajuusto, vaan 2 tuplajuustoa. No niin, ei Sosa Sola, vaan Fanta. Noniin. Mä muistan ennen mä otin aina chilimajoneesi. Mut nykyään se on vaihtunut pikkuhiljaa enemmän ja enemmän paprikaa. Ja nykyään mä en enää edes ota tää chiliä. Mitä mieltä, pitäisikö Fredaa mennä ajaa? Takahiukset vähän kasvanut. Hyvin nostalginen fiilis, kun syö chilimajoneesia jotenkin ranskalaisten kanssa. No niin, sitten burgereitten kimppuun. No niin, ja lähdetään kattoo. Tuplajuusto. Pitäisikö joskus ottaa Jesse Pynnestä vastaan syömiskisa? Mä oon aika varma, että mä kyllä voittaisin sen. Kuka luuli ennen, että tuplajuusto tarkoittaa sitä, että siinä on tuplamäärä juustoa? Eikä tiennyt, että siinä on tuplamäärä pihveä. Koska mä luulin, että tuplajuusto eroon normijuusto on se, että siinä on vaan kaksi juustoa yhden sijasta. Mutta ei. Se ero nimenomaan tulee siitä, että tässä on 2 pihviä päällekkäin. Kyllä lähtee nälkä. Nää hittaa nämä 2 burgeria aika hyvin. Tässä vaiheessa ajatellaan, että oispa näitä vielä 3, mutta ei oo. Jättäkää kommenttiin mitä seuraavaksi. Ettekä te koko ajan näitä Hese-videoita kuitenkaan haluu. Hei, ei mulla muuta. Ville testaa, kiittää, kuittaa. Se on seuraavien varmasti mielenkiintoisia ja jännittäviä videoiden parissa. Ei mitään, jatsi jatkuu.